Tervetuloa mukavasti 61 pelivideoiden pariin. Tänään on 25. päivä huhtikuuta sunnuntai ja seuraavaksi pelaan Visin planeettipelistä neljännenkymmenen osan ja Texas olisi tänään aiheena meille. Texasiin menemme ja sehän on semmoinen aloitusmappi 2886 on videonumero ja videon numero, näähän ei mene missään tapauksessa missään järjestyksessä nämä videot, kun mä teen näitä. Mulla on tää tämmönen videoiden niinku lista, mistä mä teen näitä videoita, niin tällä hetkellä olen julkaissut videot numeroon 2584 saakka on kaikki videot julkaistu ykkösestä 2584 asti ja sen jälkeen sitten 2585 ei ole julkaistu ja sitten taas ei ole jaettu, on ja ei ole. Ja viimeinen numero tällä hetkellä julkaistu on 3023 oleva. Eli kaikki ne on siinä välissä tällä hetkellä. Ja tuon ensimmäisen, mikä on siis viimeisen, mikä on julkaistu, että on viimeisen numeron välissä ja siinä on sitten puuttuu vielä videota julkaisematta. Ja on tämmönen monta paperia, paksu nippu, mistä sitten niitä otan niitä videoita. Ja sitten toinen asia on tässä näin, että mennäänpä sinne Visin Planet itse peliin tässä, että tämä aika menee tässä, ehtii lataa tuon pelin. Niin tämähän on Visin Planet on ilmainen peli, että jos kuka tahansa voi aloittaa pelaata peliä ihan ilmaisiksi tässä Steamissä. Ja tämähän on Steamin, tämä tässä on Steamin tämä valikko. Niin ihan ilmaisiksi voi pelaa ja sitten jos haluaa voi ostaa sitten lisäosia rahalla. Saa sitten parempia ominaisuuksia tähän peliin, mutta tämä aloituspeli on ilmainen ja noihin mappeihin saa pelaamalla rahalla, oikealla rahalla tai sitten myymällä kaloja, niin saa saaliskaloja pystyy sitten myymällä. Saa lisää rahaa. Mulla kesti tosi kauan aikaa ennen kuin ulkomaalaiselta pelaajan Visin Planetti videolta tajusin, että miten tää kaloilla saa rahaa. Toiminta toimii. Siitä mennään kohta niille, jotka ei vielä tiedä, niin kerron tuolla sitten pelissä. Ja niin, taas itse olen muuttanut systeemiä, millä tavalla videoita julkaisen. Siirryn tämmöiseen tällä kertaa tämmöiseen joustamaan videoiden julkaisusysteemille, eli en enää merkitse tänne omalle paperille ne. Täällä on tämmöinen A4, tänne ei merkitse vapaa päivä ollenkaan, että täällä on vain tämmöinen, että missä olen merkinnyt bitratena arvon, eli se millä nämä videot teen, tai sitten kameralla numeron, videon nimen tähän omaan listaan ja paperille. Ja sitten tekopäivämäärän ja minuutit ja sitten nämä niin kuin teen tähän sitä mukaan niin kuin tämänkin video. Sitten tähän viimeisenä sarakkeella on sitten julkaisupäivämäärä ja niitä tulee sitten kun tulee. Eli tällä viikolla tänään on sunnuntai 25. päivä huhtikuuta. Tänään en julkaise yhtään videoa. Tänään on vapaa päivä. Mulla pidän näitä sitten vapaa päivää aina siinä mukaan miltä tuntuu. Eli ihan silleen, ihan fiiliksellä, että tänään ei jaksa tehdä videoa julkaista, niin sitten en julkaise. Ja tänään julkaisen videon, niin sitten julkaisin sillä pohjalta. Ja sitten teen tänne listaani valmiiksi näitä videoita. Täällä on nyt Animallika valmiina ja Rapti valmiina odottamassa julkaisua. Ja julkaisen niitä sitten todennäköisesti siinä järjestyssä olen tehnyt. Eli seuraavana julkaisen ton Animallika ja sitten Rapti ja sitten tämän Visin Planeetin joskus tulevaisuudessa, mutta tällä tavalla mennään, niin en tiedä, julkaisenko huomenna tuon Animallikan videon, minkä olen tehnyt tuossa eilen ja eilen sen tein, vai julkaisenko se yli huomenna vai koska julkaisen, mutta tällä tavalla mennään. Ja se on vähän sen takia, kun mä olen nyt työssä tuolla maataloushommissa, niin että mulla ei ole aikaa silleen aina joka päivä välttämättä julkaista, joka yö jaksa julkaista, jos on työssä raskas työpäivä ollut, niin en sitten jaksa julkaista, niin haluan nukkua enemmän, niin jaksaa tehdä töitä, niin josta tulee kuitenkin, millä ostan näitä tietokoneita, niin
että tavallaan mun oma viljelmäni yritykseni sponsoroi mun tätä YouTube-kanavan, että se mahdollistaa tämän näiden videoiden tekemisen, niin kun ei tässä nyt ole semmoisia YouTuben rahoja käytettävissä, niin ei jollain tavalla tämäkin rahoittaa. Mutta semmonen on, ei nyt tarvii YouTuben rahoja, enemmän mä tästä pystyn itse näitä sponsoroimaan, itse sponsoroimalla mä, mitä saisi YouTubesta. Jos sanotaan, että kaikki videot, joita mulla tällä hetkellä on katsottu, niin mä olisin saanut niistä 200 000, lähes 200 000 näyttökerralla 200 euroa, niin ei se nyt kauhean paljon ole kyllä se 200 euroa, että ei sillä paljon tietokoneita ostettaisi vielä, ei se kummoisia tietokoneita. Mutta nyt ollaan siis täällä, olen tällä hetkellä täällä, mennään nyt kuitenkin aloitusvalikkoa tästä, vaikka mä olen täällä valmiina täällä, olin tuolla, mennään tähän aloitusvalikkoon täällä pelissä, johon kaikki tulevat silloin, kun ne alkavat pelaamaan. Kun täällä Texasissahan ei tää siirtoaminen maksa mitään, että mä olen täällä ollut tuolla Texasissa pelaamassa tämä Lone Star Laki, eli tuolla lukee Texas tuossa noin tuolla, niin se on. Sitten mulla on tietysti näitä auki täällä jo pitkin aika paljon täältä, ja joitain on tähän pyörii nykyään tällä tavalla ympäri. Tuolla on Kaspian mereen, ja tässä on Euroopan alue, ja tuolla on esimerkiksi Suomi. Tuossa noin on Suomi, te saatte itsenne nähdä tuossa noin, tuossa. Tuossa on Suomi, tuossa. Tuossa noin, ja tuossa on Suomenlahti, ja näin se näkyy täältä. Me pystyy katsomaan Suomenkin. Ja pallo on nykyään laajentunut tämmöiseksi, kun täällähän on niin Afrikkaakin päin. Pääsee aika vittuun, että Afrikka ei pääse ihan. Ja kun täällä on Etelä-Amerikasta näitä. Brasilia nyt kaikki uusin tänne tuli. 68 leveliä tuo Brasilia. Itse olen tällä hetkellä levelissä 32, ettei täällä Brasilia ihan vielä päästä, mutta kaikki alkaa, täällä peli alkaa tästä Texasis Lone Star Lakesta. Eli tänään on leveli 1 Lone Star Lakia. Ne, jotka haluaa rahaa sitten saada tästä kaloista, niin teidän pitää mennä tänne shoppiin, niin täällä on tämmöisiä keepnettiä myynnissä tämmöisiä. Teidän pitää ostaa itselle tämmönen oma keepnetti, ykköslevelin keepnetti, kun te aloitatte pelin, te olette ykköslevelissä. Te ette voi ostaa tätä kakkosta levelin vaativaa keepnettiä, teidän pitää päästä ensin 2 leveliin, että tämä aukeaa mahdollisesti ostaa. Ykkös, ja niin kuin tästä voidaan katsoa sitten, niin nämä on tämmöisellä harmaalla sitten, näitä ei pysty ostamaan näitä, jos ne levelit on niin korkealla sitten täällä. 70 leveliä voisi tosiaan maksaa noin paljon, jos haluaa tuonne maksimi keipneen, niin minäkään pysty ostamaan sitä. Mutta ykköslevelin pystytte sitten ostamaan, sillä ykköslevelin keipnetillä te saatte täällä tämän 1 kilon kokoisia kaloja kerää. Ja maksimi on siis 2 kiloa tuolta. Siis maksimi kalan koko on siis 1 kilo ja sitten tuo 2 kiloa yhteensä mahtuu tähän keipnettiin. Sitten kun pääsette sinne kakkosleveliin, niin kannattaa ostaa tänä kakkosleveliin, niin siinä pääsee 1,5 kilon kaloja 4 kiloa asti. Että siinä huomattaa, että enemmän sitten kalalle saa koko, eli puolet enemmän mahtuu. Ja sen jälkeen teidän pitää mennä tänne päävalikkoon tänne, että sä saat lunastettua ne rahat, mitä sitten on. Ja aina sitä edes takaisin mennä siitä. Tää täyttyy, niin teidän pitää käydä tyhjentämässä, että te saatte ne rahat itselleen. Se toinen vaihtoehto tietysti ottaa yö seuraava aamu. Kello 5 aikaa aamu yöstä tulee rahat. Se on se toinen vaihtoehto, mutta mulla itsellähän on tämä keepnetti mulla ei olekaan tommos keepnetti. Mun oma keepnetti on nykyään tämä kultarahoilla ostettu 30 kilon kalat ja 70 kiloa asti oleva. Sitten mulla on tässä vielä varalla tämmönen kulumisen takia tämmönen 7,30. Mutta 37. Täällä on mahdollista, tuossa olisi 20 ja 100. Tuommoinen olisi 35.
Missähän täällä on se 30 kilon GPT, mikä saisi ilman kultarahaa? Tossa on 50 ja 200, jos olisi 100 000 negit levelissä. Mutta tuo GPT teidän täytyy ostaa tällaisena. Mitä muuta täällä sitten on myynnissä? Täällä on erilaisia vapoja. Monta riviä vapoja. Alkuun on tämä ykkösvapa. Ihan tavallinen onkin vapa on siinä kyseessä. Sitten te tuotte täältä Roasista, on erilaisia vapoja voi hankkia täällä. Sitten tuossa on noita erilaisia tästä niinku tämmösiä keloja. Ja alkuun on tää ykköskela alkuun käytössä. Tuommoistakin, toi vaatisi jo kolmas levelin. Sitten täällä on seuraavana, siis otetaan toi siimaa. Ykköstason siimaa on tuommoista kevyille kaloille. Ja sitten tuossa nämä, se on erilaisia asioita saatamassa. Oho, hienon näköisiä. En tiennytkään, että täältä saisi hankittua tämmöisiä. Nyt vaatii kyllä kultarahoja. Mulla on joku 16 rahaa, niin voit ostaa. Sitten tähän saa vapakassi, niin kun pääsee kolme, saa kaksi vapaa tuohon mahtuu. Tässä on lisää tavaroita kulkemaan, kannattaa tämmöinenkin ostaa sitten. Niin saa enemmän taskuihin ja kassi ilman muuta kannattaa ostaa. Ja sitten noin mennään eteenpäin. Täällä on sitten tämmöinen teri täällä, missä saa hakea kohoja ja sitten noita koukkuja. Näitä painoja nyt alkuun ei niin paljon tarvikkaa, koukkuja ja kohoja lähinnä eri kokoisia. Ykköslevelinen ei saa kuin näitä ykkösasioita tästä alusta. Sitten on luret. Tuossa täytyy olla kolme levelissä näyttää jollain ennen kuin pääsee heittelee vieheitä. Paitsi syöteistä saa ensimmäisen aloitussyötti näkyy olevan leivän palaa ja sitten onkimatoja. Toi vaatii jo kolme leveliä, juuston palat. Ja ohrasuurimot vaativat kolme leveliä ja sitten tuo kalanruoka on neljä leveliä. Sitten heinäsirkat on neljä leveliä ja sitten taikinapallot on viisi leveliä. Ja vaikka englantia lukevan kääntän niin suomeksi, aikaisemmin kärpäset on viisi leveliä. Tämä on semmoinen surviaiskorento, päiväkorento, viisi leveliä. Ja sitten tuo kala on jo, vaatii kultarahoja. Sitten tämä seuraava on täällä kalanruokaa. Siinä täytyy olla vähintään kaksi leveliä, että saa tuommoista kalanruokaa hankittua. Ja sitten on poatsi, jos haluaa itselleen kajakki hankkia. Viisi leveliä, jos haluaa kultarahoilla ostaa, tai 15 levelillä sitten, jos haluaa rahalla, mitkä kaloista. Mulla ei ole tänä päivänä vielä omaa kajakkia ollenkaan. Teoriassa kyllä pystyisin ostamaan varmaan tämmöisen kajakin, jos viitsisi kalastaa tarpeeksi. Mulla on ollut 20 000 rahaa kyllä tässä pelissä jo. Kalliimmat veneet maksaa sitten jo omaisuuden. Sitten on näitä lisenssejä, joita saa päivälisenssejä tai sitten näitä unlimited, kannattaa ottaa näitä. Teksasissakin alkuunhan ei saa kaikkia kaloja kalastaa edes. Eli kun sulla ei ole näitä Basic tai Advancedin lisenssejä, tässä ilmeisesti riittää pelkästään, jos omistaa tämän Advanced, ei tarvitse tuon Basicia ostaa. Mä olen mennyt ostaa molemmat, kun en ymmärtänyt, mutta näitä ei tarvi ostaa, kun tämän Advanced-lisenssejä. Kun kerää täältä kaloista saaliista, että saa kaikkia palkintotehtäviä, niin kerää näitä kultarahoja, niin kannattaa sitten kun saa 7 kokoa, niin hankkia tämän Texasin lisenssin, saa kalastaa kaikkia missä se meni tästä. Tuolla lukee allopeedi, kaikkialaisia, no ei ole mitään rajaa, saa kaikkia kaloja kalastaa sitten Texasista. Tuo tsekki on vähän turha vesistö, että seuraavaksi kannattaa suuntaa Missouriin sitten, jos on kalastamassa siellä. Tuolla on lohikaloja tuolla Coloradossa. Sinne joskus piitee, että siellä on nyt kauhean vaikea päästä kuitenkaan. Tsekissä on Euroopan kaloja, niin ne on vähän vaikeampia saaretta. Missourista on helpompi saada isompia kaloja kuin Texasissa. Ja sitten täällä on tää Service, erilaisia kulta- ja premium-soppi on sitten tämmönen ihan, mistä saa rahansa tuulattua. Joo, ei mennä sinne.
tässä on minun omia tavaroita, mitä mulla tällä hetkellä on. Tässä on mulla ykkösvapa tavarat. Siinä on ykkösvapa tavarat, tuossa on kakkosvapa, kolmosvapa ja neloses on nykyään hyrräkela, joka ei kyllä mikään kummonen ole, tämmöinen pikku hyrräkela vaan. Että ja sitten otan viitonen vielä vapaana, mulla olisi viides mahdollisuus hankkia, mutta ja kaikki maksaa. Sitten on tuo tavarat ja täällä on mun keepi, kajakki puuttuu, kajakki puuttuu ja vene puuttuu. Ja sitten tommonen mulla on ollut kyllä toi laite toi, millä saa tohon noin toivona nytkin olla se, jossa on mikä tuolla. Toi on koko toi haavi. On tullut tommonen lisäominaisuus. En muista tommosten, tuossa on silmälasikki ja tuossa on, tää on haavi. Mistäs tähän tänne? Tää on joku uusi päivitys, että en mä ennen tuossa tuommoista haavia nähnyt. Tuossa on jotain syöttejä sai laittaa ja tuolla on lippalakki. Mulla ei lippalakki ole, kun toi näyttää haavilta. Tää on joku uusi päivitys varmaan. Mullahan on periaatteessa tää kotona. Mennäänpä tänne. Sitten me päästään tänne kotiin. Tänne kotiin, niin mulla on tää on joku Homeson koti ja toi pakki on mitä sulla on mukana. Tää on mun koti. Kotona kotiinhan pääsee täällä. Tossa on meillä mulla tuo. Se saisi tänne mukaan, jos haluaa laittaa tuolla sen, pystyy ottaa mukaan. Jos haluaisin sen sinne ottaa. Otan takaisin se tuonne kotiin. En jaksa kantaa sitä mukana, niin. Mutta mulla on kuitenkin semmonen olemassa. Joo, siellä on kaikki, siinä ei mahdu oikein tavaraa, 99-100 on kotitilanne ja täällä on vähän enemmän tilaa, mutta mulla on tästä niinku mitä mulla on mukana tuolla. Mutta lähdetäänpä sinne, itse sinne tonne Texasiin, eli mikä muualle, näähän muut maksaa tää. Jos haluaisi mennä vaikka tänne, niin se maksaa mulle 1200 siihen olisi kyllä rahat. Sitten jos tonne haluaa, se maksaa 8300 tuo lentomatka tuonne ja tuonne maksaa, että Floridaa maksaa 7500. Tällä hetkellä mä pääsis kun Texasiin ja sitten Tsekkiin ja sitten tänne ja siis tonne Missouriin, Mudvare, Riveriä ja tämän. Mutta mennään tänne Texasiin tänään. Tänään on Texasin päivä, tämmönen ykköspäivä. Tässä vähän esitteltiin tätä peruspeliä. Ilmainen peli, jos joku haluaa pelaa, Steamista löytyy kalastuspeliä. Täällähän on sitten viisi kappaletta kaikkia henkilöitä pelaamassa samaan aikaan maksimis. Noissa korkeimmissa, niin kuin Lousiaanassakin, niin siellä saattaa olla toista 10 pelaajaa. Siellä on vähemmän näitä tämmöisiä pelipaikkoja, kun näähän on niinku nää Texasin tääkin järvi, niin näitä serverillä on niinku rinnakkaisia tämmöisiä järviä, joissa jokaisessa on 5 pelaajaa ja niitä voi sitten olla tosi paljon niitä paikkoja, koska näitä pelaajia on aika paljon kuitenkin siellä. Mä en tiedä paljon tässä olla, mun pitäisi mennä varmaan takaisin vielä. No mennään takaisin vielä tänne keskuspää. Tää ei maksa mitään. Tää on 0 euroa tää maksaa tää matka edestakaisin. En mä nyt korjaa näitä. Ja tässä en mä ota sitäkään. Ja täällä Texasissa, täällä on tämmönen lonesta nuoli. Täällä näkee, että tällä hetkellä Texasissa on 1019 pelaajaa. Kaikki ne tuolla Texasissa pelaa. Eli siellä on 5. Joka lammikolla, niin siellä on 200, mitä se tekee, 204 lammikkoa auki tällä hetkellä. No niin kuin keskimäärin, 204 lammikkoa, rinnakkaislammikkoa. Eli kaikki 1000 pelaajaa mahdollis samalle. Niin sitten itse voidaan palata takaisin. Tässä on sitten tämmöinen kartta, missä näkee säätilan. Minkälainen sää on minäkin päivänä, tässä usein päiviä jatkuu tää, mutta tää viikon verran. Tulevan viikon sää, mikä siellä Texasissa on. Tässä on sitten Texasin kalat, minkälaisia kaloja Texasista saa.
Siellä on haukea ja siellä on tommosia passeja ja karppeja ja tommosia, tommosia kaloja. Ja suurimmat kalat on täällä Texasissa on tota, tässä on tommonen 9 kiloa voisi olla kala. Texasissa toi ei kyllä kasva niin isoksi toi kissakala, että siellä Texasin ison kala mulla on puppalokala ollut tällä hetkellä varmaan. Toi on kaikki yleisin ja sit saa parhaiten rahaa tosta spottepassikalasta. Muut on sitten osa kaloista tämmösiä lurekaloja, joita saa sekä heittää tai onkimalla tai sitten viehellä. Mut sitten osa kaloista on vaan pelkästään onkimaan saatavia kaloja. Paitsi jotain luresi. Joo, semmoista. Ja sitten on nämä lisenssit, mikä tarvitaan, että jos haluatte ottaa, mullahan on molemmat laatuja, basic, niin mä saan sieltä kaikki kalat. Ja tuossa on tuo matkahinta sitten, paljonko sitten matka maksaa sen nolla, maksaa ja päivä, ei tarvita, koska on ilmanen. Ja tuossa on säätila sitten, lämpötila, minkälaisia lämpötilat on. Mutta lähdetään sitten itse peliin, ja niin kuin sanottu, tämä on tunnin video, tai tässä meni nyt parikymmentä minuuttia edes jutellessa, mutta nyt kun ollaan 4000 bitratessa, niin on mahdollisuus tehdä tunnin videota, ja olen ajatellut tehdä nyt kunnolla sitten, ja tässä on sitten tämmöisiä paikkoja, mihin voi mennä, eli jokaisessa näissä eri kalastuspaikoilla, mitkä on niitä on Missourissa, tai Texasissa, tai Saksassa, tai Hollannissa, tai Kaspianmereen, tai Brasiliassa, tai Perus, tai Louisianas tai Alaskas tai Coloradas tai Kaliforniassa tai Pohjois-Karolinassa tai Floridassa tai mitä. Nyt näitä on kaikkia niin aika paljon nykyään, niin on samanlaisia tämmöisiä enemmän tai vähemmän. Osassa on sitten semmoisia venepaikkoja, millä pääsee veneellä. Siellä on semmoisia, joissakin paikoissa on semmoinen kanoottien vuokrauspaikka, että jos sulla ei omaa kanoottia varaa ostaa, niin sä voit vuokrata sinne järvelle tai kalastuspaikalle oma tämmöisen vuokrakanootin, että maksaa näillä rahoilla, ei tarvitse kultarahoja näillä rahoilla sitten sinne itsellesi päivävuokran tai semmoisen, että sä saat ajella siellä sen, tai tuntivuokran, musta oli kyse tunti vai päivävuokran. Joo. Lähdetäänpä, tässä on niin kuin aloituspaikka yleensä, että useimmat pelaajat lähtee. Tässä on nyt monet pelaajat tässä päällä. Tässä mä silloin alkuaikana, kun on yksi leveli, mä uskaltan mennä, kun siellä on niin korkea leveli siellä tuolla, että mä tää piilottelin täällä, kalastin tuolla. Ja nykyään mä oon tuolla aika paljon. Mä nyt kävelen missä vaan, kun mä oon 32 leveli. Silloin alkuaikana joku tyypit tuli kiusaamaan, siihen saattaa provosoida sitten semmoista aloittelijaa pelaajaa, että tullaan ihan iholle kiinni siihen pelihahmolle, siihen tungetaan nenänit ja aletaan niin kuin ärsyttää toista, että nyt se suuttuu, kun se on pikkulevelinen. Mullekin tehty semmoista silloin, kun mä olin pikkulevelinen, että mä ärsytettiin. Nykyään on 32 leveliä, niin ei paljon ärsyttäjiä näkyy ainakaan samalta vaan. Ehkä se vähän kunnioittaa sitten, että kun on leveli isompi. Mennäänpä tonne sitten itse peliin tästä. Tää on nyt tämmönen opasvideo tavallaan Texasissa, vaikka tälle, jotka ei ole pelannut peliä. Nyt ollaan täällä ja tässä on tämmönen valikko ja tässä tabulaattorilla saa tämmösen näytön tähän. Ja tässä on ROM 5 kappaletta henkilöitä. Tuo ukkeli, joka on tuolla sinisiä, tuo kauempana toisen puolen järviä sininen, niin ne ovat muita pelaajia. No, mitä tässä on? Ja sitten tästä voi painaa kaksinkertaa vielä eellä ja sitten tuolla, oliko se näistä, joo, tuolla shift-näppäimillä pystyy samaa painamaan, niin se menee kovempaa, juoksee tää tyyppi. Tässä on 24, niin ärsyttävästi tähän hänen, ei nyt ihan mennä tuohon hänen nenäiseen eteen. Tuossa tässä on tämmönen henkilö, ei nyt viitti ihan mennä siihen iholle, mä en nyt mieluummin jätä vähän matkaa. Tässä on tämmönen 24-levelinen Tsyenel Kaptan, tämä on ihan oikea henkilö, oikea ihminen, se kattelee, se pystyy näkemään sinut tässä, että siinähän hän nyt on tämmönen tyyppi, tuli tähän hänen iholle tämmönen 34 levelin, 32 levelin ukkeli, onko tää muita, ei näy, tuossa on tämmönen 24 levelin tyyppi, tässä on sitten 23 levelin, täällä on lippalakki, joka on aika hieno näkynyt, tämä on vapaa telinekin,
semmonen kuin mikä mulla oli kotona siellä. Tää oli vähän tämmönen tumma hipinen, että tumma hipenen, on ihon väri itse välitä minkälainen haluaa olla. Ilmeisesti hän on oikein selvästikin tuon näköinen, että hyvin on todennistu, että hän on tässä menossa. Tässä on semmonen noitten piikkimonnien kalastuspaikka, että tässä on paljon piikkimonnia tässä paikassa sitten. Niin. Missä täällä on muualla tyyppiä, tuolla toiseen puolella olisi, mutta jos me jätetään ne sinne, mä voin mennä tälläkin oikeastaan tuonne. Täällä pitäisi olla kolme muutakin vielä, ja minä olen kolmas, siis kaksi muutakin pitäisi olla. Minä tähän. Tässähän pitäisi periaatteessa käyttää tässä kalastamisessa näitä spottepassia, kun kalastetaan, niin pitää kalastaa niitä tuolla. Ei tääkään. Missäs mun kolmasessa, kun mulla on? Miks tää on onki? Tää on onki. Niin, tää on onki. Onks mä siitä nyt kolmoseen ton virveli? Näyttää olevan, että kolmosessa on mun virveli. Mun täytyy tutkia asiaa nyt ihan oikeesti. Piistä päästään katsomaan, että se tää on muuten on. Se on 5,5 kiloa vaan. Kala. 8,5 kiloa. Kela on 8,5. Mitä toi? Tää on 10 kiloa. Tää on onki. Ai niin, kun mähän oon onkimas käyn tuolla. Isommat kalathan mä käyn onkimas. Niin kun mä käyn Pohjois-Karolinassa, mä käytän onkeen siellä enkä virveliä. Niin joo, siitähän se johtuu. Tossa on 9-kiloinen onki. Joo, mulla on toi 4. Sitten toi hydrakela. Ei ne hydrakela vaan mä otetaan. Hydrakelan teho. Otetaan tällä sitten. No joo. Tehdään sitten näin. Viillä pääsi tonne. Sitten otetaan onki. Yleensä mä käyn tuolta reunasta. Tää on tämmönen poikittainen onkimistapa. Tuolla polskii kalat. Tuolla pannaan tabulaattori ja tuo pelaajan läsnällä paikalla tuonne. Hiiren vasemmalla napulla sitten heitetään tuo tuonne. Oi joo, meni yli tonne. Meni liian pitkä heitto. Tästä ei saa hiirtä, ei saa liian kovaa painaa, muuten ei toi hei, tuollainen paakki. Näin, ja sitten aletaan painamaan sit samaa vasenta, joku oikeeta, vasenta nappula painetaan ja oikealla saadaan jarrupohjaa. No niin, nyt vedetään vaan takaisinpäin oikea nappula ja sitten vedetään kala ylös. Täällä. Noin, sitä saatiin. No niin, sieltä tuli. Oho, valkoinen krappiekala tuli tämmönen. Tämmönen kala tuli. Mikähän tää on suomeksi? Pannaan vähän ääntä tuosta, lisää tuosta. Joo. Tästä kun painaa keepistä ja saa rahat tämän, 25 menee. Tää menee sinne keepne, mikä on sinne säilytykseen. Keepninki, vaan mikä se oli, keepnetti. Ja tää vapauttaa kalan. Ja nyt me painetaan tuosta keepistä, me saadaan kalaa. Silti nuo pisteet tulevat. Otetaan täällä Texasissa. Noin. Että myöskin tällä videolla ongitaan. Vastataan näitä. Tää on vähän semmonen paikka, missä kannattaa virvelöidä. Yleensä mä käytän tuolla. Tälle. Tuossa on toi numero, mikä kulkee. Tuossa on mun on siimaassa 22 metriä tässä. Tuolla oikeassa alakulmassa näette tommosen pallukan. Te painatte hiiren rullalla, pystytte laittamaan tätä siiman nopeutta niinku 4 nopeuksia, 3, 2, 1 tai sitten että alkaa, että se menee, antaa siima vapautuu niinku tämmöseen hiirelle. Mä käytin sen kakkosessa. Sitten tuossa yläpuolella tuossa rullas on tommosia tummempia, vaalempia. Niitä voitte miinus- ja plussamerkkejä. Miinuksia voi tälleen
vähentää, se on, se on tuo siimajarru, kelajarru. Sillä voitte poistaa vaikka koko kelajarrun, niin nyt kala vetää siimaa ihan tolkuttomasti. Ja sitten voitte pussamerkillä laittaa tähän lisää jarrua. Tälleen, että nyt on ihan täynnä jarru, että kala jaksaa vetää kunnolla ja siimassa. Ja sitten jos on iso vahva kala, niin kuuluu siimassa, että pam, siima meni poikki. Siksi on suositeltava ainakin, jos on vahvoja kaloja, niin ottaa vähemmän tuota jarrua, niin sitten siima pysyy paremmin ehjänä ja sitten se alkaa näyttää sitten, että aa, mähän voin lisätä tähän sitten tätä jarrua, niin sitten laittaa pussia lisää täältä nyt sitten tuosta lisää tilanteen mukaan, että niin paljon siima kestää. No niin, mennäänpä kokeilla. Mä panen tuohon siihen. Katsotaan, saataisiko yksi kala tuohon enää. Niin tuossa on tää, kun mä vedän tätä tälleen, nyt tässä näin tuossa, tää nyt tulee tässä. Sitten kun kala tarttuu siihen, niin siihen, täällä on nyt kala ensin tarttumaan tähän, niin katsotaan. Tästä näin, niin. Nyt tuu tästä jarrua näin, siinä on tommonen. Sitten kun mä laitan tähän näitä bussia lisää tänne, niin. Oi joo, tuli niin kova jarru, että tää tuli hauki. Hauki tuli, mä sain jonkun ihme saavutuksen tästä. Siinä on hauki nyt. Tässähän on tämmönen P-kirjain tossa sitten, tossa näette ton P-kirjain. Mä painan siitä P-kirjaimesta näin, niin saadaan tämmönen juttu tähän aikaan. Tässä näette mun kalasaaliin. Niin tässähän voi sitten oikeesti siirrellä, kiiren oikealla napulla voidaan tässä mies ihailla. Täällä ne muita pelaajia nyt näy, kun mä täällä on tässä tilassa. Tässä voitte ihailla isoja kalaa saa, kattokaa kun iso hauki. Ei tää nyt iso hauki, tää isommat hauet on niin isoja, isompi kuin tää pelaaja. Mutta tota, tää nyt on tämmönen ja sitten tota, keskillä muistaakseni pääsee pois tosta tilasta ja panakeita. Joo. Mennäänpä sitten seuraavaan paikkaan tästä. Oho, tuolla on. Oho. Tää laitan tuo. Mä nyt tuon tuo. Oho, menee. Ja mennään tänne. Täällä menee polku, tää menee ympäri tää polku, tän koko järven ympäri. Täällä on tämmönen, ettei se oo pelkästään tuolla, vaan tästä pääsee tänne. Tässä on tämmönen, missä voi kans virvelellä. Tää vehitään liian pitkään, että menee virvelellä tonne usi jää tonne lumpeeseen kiinni. No niin, oh. Joku kala siinä oli, mutta se lähti irti. Ei kyllä liian pitkällä. Jäänyt kiinni. Me voidaan myöskin tässä näin tehdä niin, että me vaihdetaan tää onki tästä. Semmoinen alkuonkihan on ihan normaali onki, että se ei ole tämmöinen kelaonki, vaan se on nyt normaali onki. Z-kirjaimella voidaan ottaa tää lähemmäs tuolle, että nähdään se kala paremmin tuolla. Tuo koho on tämmöinen zoomi tässä, että vähän niin kuin pitäisi olla kiikari itseään siellä, kun käy kalastamassa, niin semmoinen kiikari. Näkee sitten koho. Tämä olisi kyllä kätevää, että se olisi kiikari, semmoinen pieni kiikari, voisi katsoa sitä kohon sillä tavalla. Ei tarvitsisi sitten tarkkailla sitä kiihdustaa rannasta. Täällä on sitten ongitaan tämmöisellä grasshopperilla. Miten saako tällä grasshopperilla tää mitään, mutta kai tällä saa, kun tää oli täällä, kun mä oon tää Texasissa ollut.
Siinä on tullut uusia pelaajia. Pelaajat vaihtuu täällä. Viisi on vielä sinne. Toisia joinitia ja toisia lähtee. Lepti on lähtemistä ja joinit tulee uusia pelaajia tilalle. Hän tähän serverille. Tuossa on nyt ne kaloja, mitä ne on saanut saaliiksi. Täältä olleet. Joku on päässyt tuonne 4 leveliin saavuttaa. Siinä on niin tähtien mukaan minkälaisia leveliä. Meillä on 2-3 leveliä. 3 leveliä, 4 leveliä. 32 leveliä meikäläinen. Joo. Ei oikein tuu kalaa. Tässäkään kannata liikaa kauan olemaan tässä. Noin. Mennäänpä kertymään tämä täältä nyt ympäri tämä lampi. Täältä pääsee ympäri täällä ja... Täältä näin. Tässä on tämmönen pitkos puu. Tässäkin voi periaatteessa kalastaa täältä. Tonnekin päin voi kalastaa. Haluaa. Täällä ei vaan... Tässä ei vaan tiedä onko tässä kalaa. Tässä pitkos puu ettei tuolla puolelle. Tää alapuolella pitäisi olla kalaa, mutta en tiedä. Onko tässä mitään kalaa? En ole koskaan kalastanut tässä. Voidaan kokeilla vähän aikaa, vitsiä. Tuleeko tässä kalaa? Mä en ole koskaan kalastanut tässä, en tiedä. Tuleeko tässä kalaa? Mä kiristetään nyt siimaa tuolla vasemmalla hiiren nappulalla. On tää aika syvää kuitenkin, että tässä on nyt 8. Ihan syvää. Ja pohjas. Tämähän on niinku melkein pohjoisin paikka. Tai se ulkoin kauin paikka tuossa keskustassa, missä voi kalastaa. Joo. Ei tästä taida tulla mitään. Tää vähän on... Tämähän on huono paikka, ei täällä kaloja täällä ollut. Aika semmosia mitään, mehän ei ole kauhean. Aika matala on toi mojen. Tänhän voi niinku, tää voi esimerkiksi P-kirjaimella, on se 50 sentin sentään. Tämä vähän syvemmälle se kuitenkin, vaikka kuu P-llä voi laittaa syömälle O-kirjaimella, voi laittaa alemmas. Sitten kohoa tuohon koukkuun nähden. Tai sitten laittaa tuo iistä, pystyy valikosta laittaa kanssa. Mennäänpä tänne. Tullaan tää toiseen puoleen tätä paikkaa nyt täällä näin. Mutta mennään täältä eteenpäin tänne. Täällä on joku pelaaja täällä. Tässä voi pitkin rantaa onkin ja jos haluaa. Mutta mennään me tonnemmaksi. Täällä on joku 2-levelinen. Tekin aloitatte pelaamista. Tekin olette sitten tämmönen Kevinin kaltainen 2-levelinen aloittelija. Alkuusta olette 1-levelinen ja sitten myöhemmin 2-levelinen. Siellä on ritari perusotentinen. Joo, jätetään Kevin rauhaa siihen, ettei häirinne. Mennään tänne. Tässä on semmoinen paikka, levinen, just kato, Kevin on noussut juuri 3 leveliin, siinä on oikein tullut merkki, just äsken nousi 3 leveliin. Tässä on semmoinen paikka, kuten tässä kohdin, tuolla kun kalastaa yöaikana, ja nyt ei kyllä heitto oikein onnistunut. No vähän ylemmäs tuonne. Tuolla noin kalastaa tuonne, mistä se meni, niin se vähän täällempänä, niin... Tässä on sit buffalokalaa sitten yöaikana enimmäkseen ja olen tästä buffalokalaa saanut, en tiedä saako nyt buffalokalaa nyt tähän aikaan. Kello on 5.59 aamulla, mutta tuleeko sitä tuolle syötille, kun sehän on, no on tääkin eläinpohjainen tää syötti kyllä. Voihan se teoriassa tulla, että periaatteessa buffalokala kyllä syö enemmän taikena palloa ja sellaista. Joku haluaa tätä kyllä syö. Että onko se puhvalokala, sitä ei tiedä. Mutta voidaan kohta vaihtaa tähän tuommoinen taikenapallo, niin kokeillaan silleen, että tulisiko tästä puhvalokaloja. Se
Se on aika harvinainen kyllä se puupalokala. Niitä ei tässä järvellä kauhean monessa paikassa ole. Niitä esimerkiksi on silleen voi olla vaikeampi sitten saada. Ja voisi oikeastaan ajan säästämisen takia niin vaihtaa tuo. Ottaa se testiin se ja buffalokalahan on myös semmoinen kala, että se on tuolla ihan pohjassa, kun se on pohjakala, se imu, suomeksi imukarppi. Tuossa on tuo, se myös se tulee tähän Seminole-palssilla, mutta itse mä sanon se tuolla. Se on kakkonen tuossa. Mulla on ihan hyvä, se on isosuinen kala, niin tuo on 4 senttinen. Pitäisikään mun vaihtaa siihen oikeastaan pienempi koho, vaikka semmoinen kakkonen ovali. Voi sattua ovali parempi. 2 senttiä. Se on aika iso koho, että normaalisti tavallinen onkia käyttää 5 millistä tai sentin paksuus kohoa tai vunkella. Tää vastaa semmoista vanhaa perinteisiin kohon koko paksuus. Tää on tämmönen puikko koho. Ja sitten tota noin, niin katsotaan vielä tuo, minä tuo iihi ja tässä on tää syvyys. Niin otetaan vaikka, pannaan nyt vaikka metri ainakin syvyyttä siihen. Metriä tuo syvyys, tuosta saa säätyä sitä. Sitten heitetään se tuohon joku tuonne. Tuossa. Tää on aika syvä paikka kyllä tässä oikeastaan. Meni vaikka syvemmältäkin meni sieltä. Kokeillaan tästä, tulisiko tähän tota puppalokalaa. Tässä olen saanut kyllä puppalokalaa aikaisemmin. Mutta kello olisi kyllä hyvä aika. 6 aika aamulla olisi aika hyvä puppalokala kalastusaika. Joo. Mennään vielä tuonne toiselle puolelle järveä tuonne vastarannalle. Tuonne noin mennään. Tuonne mennään vielä sitten. Kerron mitä sieltä voi saada. Kohta puoleen. Mennään kuitenkin ennen. Katsotaan nyt tuleeko tästä puffalokalaa. Tämä on kyllä aika pieni todennäköisesti saada, mutta aina se on mahdollista. Teoriassa. Tää vaan vaatii kärsivällisyyttä tää kalastaminen sitten. Ja joku kalahan siellä kävi. Siinä näkyy oikeesti tuolta, tuosta veden läpi näkyy, kala tulee sinne. Näkyy noita kahtaa. Siinä näkyy tuollainen kala tulevan tuolta läpi. Katso tonne. Se lähti pois. Äsken näkyy semmonen kalan. Vähän siirryy, niin semmonen on semmonen pelästi. Joo, nyt se on koko kala. Nyt se taas lähti joku kala pois. Onpa ihme. Tässä se on vieläkin syvemmällä. No. Enpä tiiä. Sekin on aika pienestä olla kiinni se paikka. Me voidaan vähän siirtää vaikka tätä tälleen. Vähän lähemmäs tuohon. Toiseen paikkaan. Sulla kauttaa. Saattaa nähdä jopa sen kalan tässä vesi. Jos on kirkas vesi ja tyyni, niin nyt joku menee tuolla. Jopa tuolla veden alla. Joo. Joo, kohta vaihdetaan paikkaa. Kuten. Nyt ilmestyy, että se vaassa spapnasi. Joku kala tuli tuohon. Nyt se lähti pois. Kuka on nyt kala? Taas spapnasi tuohon. Asta, mikä tässä? Joku siihen tulee aina. Mikä se on? Onko se immukarppi? Näkyy jännästi pafnaa se kala tuohon syötin viereen. Sitten taas sinne tuli yhdessä kala. Näin lähtee pois.
Pitää vähän vähemmän siihen. No niin, nyt me nähdään vielä paremmin. Tuossa on vedessä se kala ja sitten tulee. Nyt saisi jännästi ne pahvinaa tolle. Ei se aina se kala lähtee pois. Miksi? Eikö tää kelpa tää? Taas ilmestyi tuohon tommonen kala. Miksi aina kala lähtee aina pois? Ymmärrän. Vedetään vielä vähemmäs tuohon. Tuohon asti. Se on pohjassa. Ei pysty. No, se syö. Ottakaa toi nyt sen. Se syö. Se on tuolla syö. Toivottavasti näkyy tossa kohdassa sen syö. Tai katsotaan mitä kalaa. Testataan vähän. Tulee siihen kala. Miksi se voi ottaa sitä? Onko toi semmonen karppi? Se on kiiltävä, niin se on itse valkokarppi. Ei siis on se imukarppi. Entä kun siihen pahnaa, kun se on tuo? Ei se ole huolimatta. Ei se vaan halua ottaa sitä. En tiedä. Kokeillaan sitten, kokeillaan huikseen sitä simiaveliä. Toista. Tätä toista. Auttaisiko tämä mitään? Pitäisikö tuo laittaa tuo pienempi koukku? Se ei se tykkää noin isossa koukkuissa. Tuo pienempi koukku laittaa. Kokeillaan tämmöisiä koukkuja. Se vedetään ihan tähän rantaan. Tuohon, mistä pannaan se tällaiset. Nähdään se tässä. Tuohon. Entäs nyt tulee, kun nyt tulee joku kala? Otan nyt se kala siinä. En näe kaloja tulee, mutta ei vaan halua ottaa tätä. Ottakaa nyt se. Kyllä ruokaa. Syökää. Nam nam. Näkee, kun kala tulee, mutta sitten se lähtee pois. Miksi ei kelpa? Miksi ei kelpa? Hyvä syötti. Tupaa tänne nyt. Ei nyt ei kannata pitää kättä hiirellä. Se voi pelästyttää. No niin kalat. Tule nyt kala. Suokaa tarjoa. Nyt mitään. Joo, yksi kala kävi. Ei taida tulla mitään. Ei taida mitään tulla. Tää jatketaan matkaa. Joo. Mistäs mä pääsen? Yks on tuolle päin. Tää on meidän portti. Tonne päin meidän nykyään pääse. Siinä on tehty tommonen poikkipuu. Täällä voi kans kävellä. Että jos niitä semiollinen haluaa onkia. Mitähän on oikeesti? Tässä kun tää... Nää tolpat... Tässä on tämmönen kohta, missä tää nousee tuonne korkeamman. Tästä pystyy aidan yli nykyään onkimaan. Aikaisemmin tää ei ollut mahdollista. Tietysti alkuun, kun teillä ei ollut sitä kelaonkia, tämmöstä kelaonkia. Te ette pysty heittämään tuonne veteen asti sitä. Se ykköstason onkella. En tiedä onnistuu, kun sillä pääsee veteen asti. Sehän ei ole tämmönen onki, se on semmonen vanha perinteinen onki. Tällä pystyy heittämään tän
aidan yli. En ole nähnyt ketään muita onkimasta tästä aidan yli, kun itse olen käynyt onkimassa. Kerrallaan keksin, että tästä pääsee aidan yli onkimaan. Kyllä ne ihmettelee, että toisen elämään, että miksi toi tyyppi on tuolla? Miten se tuo voi onkia? Ei tuo voi onkia. Niin, ei, eipä niin. Ei, vaikka voikin. Ennen tästä ei pystynyt onkia. Onki ei antanut, tästä ei saanut heitettyä tätä onkeen yli tänne toiselle rannalle. Tai veteen. Tästä se esti sen, niinku blokkasi sen. Mutta nykyään se on mahdollista. Täältä sitten joku buffalokala syömään täältä. Nyt syös buffalokala. On vähän vielä aikaa tässä. Tunnin video tehdä tänään tästä. Ja Visi planeettia Texasissa tänään. Ja osa 40. Ja julkaisupäivää en tiedä. Joskus tässä sanotaan nyt vaikka, että huusti toukokuun aikana. Ne tulee tänne julkaisuun, sinne video. Ja seuraavasta osasta en todella tiedä, nythän ei mene mitenkään säännöllisesti, että ne tulee tiettyinä päivinä tai tiettyyn päiviajoon, ne tulee silloin kun tulee. No kun motivaatio on, tee sitten muita videoita tässä välillä ja enemmän tai vähemmän. Ja jonain päivänä tulee taas sitten seuraava Visiplaneetti video. Ja en tiedä missä ollaan silloin, todellisesti Missourissa. Seuraavassa osassa. Se on todennäköinen paikka. Ai. Nythän ei tiedä sitten missä ollaan. Eli mihin raha riittää ja miten paljon motivaatio on itsellä pelata, että saa lisää rahaa. Mulla olisi halu päästä Floridaan, koska se on yksi mun mielipaikoistani. Mutta sinne on aika kallis matka. Matka kallis. Mutta me jatketaan vielä tästä matkaa tonne. Ja tuolla. Laitetaan tää. Tää ylös tästä. Laitetaan tää tuohon kolmoseen tuohon noin. Tuo virveli ja mennään eteenpäin. Tässä on vielä muutama minuutti aikaa tässä. Mennään tänne. Eteenpäin tästä. Tänne näin. Tästä näin. Tähän rantaan. Tässä on semmoinen haukipaikka. Tästä voi virvelöidä haukia. Sitten kun haluaa tälleen virvelillä. Että näitä nyt tästä voi saada haukea sitten. Muutakin kalaa voi saada sitten tässä. Sellainen hyvä haukipaikka. Ne, jotka Texasia aloittaa pelaaja. Aloittelee vaiheessa tästä se hauki ei ole kauhean tuottosa kala, mutta kumminkin niin. Vähän vähäislaisesti tullut kalaa kyllä. Tää on nyt oikein hyvä syötti, mutta me ollaan täytyy vaihtaa parempi syötti. Tällä lusikalla ei nyt oikein kauhean hyvä syötti ole. Itse tykkään käyttää enemmän näistä syöteistä, jos katsotaan, niin täältä kun hakee syöttejä, niin itselläni mielisyötti on tämä nanospooni. Tämä näin. Tämä saa mun mielestä parhaiten kalaa näistä syöteistä. Kokeillaanpa nanospoonia. Miten nanospooni tuo kalaa? Tai tuoko? Tuo lusikalla ei oikein saa mitään kalaa. Lähellä. Kun pienemmälläkin vauhtia voi vetää, niin silloin se menee hitaammin ja matalemmalla. Kala tehtiin paremmin tarttumaan kuin tämä ykkösellä. Kakkonen liian nopea. No,
ei onnistunut. Tästä nyt ei oo. Nyt saan ykkönen tuote. Nyt saa vaihdetaan tuo ja otetaan vaikka tuo kakkonen, kun täällä on aika pieniä kaloja täällä. Otetaan kakkonen, mutta otetaan tähän vaikka tuo punainen tuommoinen mato tähän. Punaisella madolla vedetään tämä. Tätä vaihe ongitaan tässä. Mitäs korkeudet tuo on nyt? Se on 40 senttiä. Katsotaan mitä tuvelu täti aamusella. Aamusella. Yksi valais vielä. No nyt alkoi syömään kun ehdottiin. Voi joi, saatiin kalo. Mikä kala tuli? Tule killi. Tää on ihan hyvän kokoinen tila, se paistin kalan saa. Isompi pullee kalan ja hyvä liha siinä saa paistamalla. Joo, sitten jos joku haluaa niin tietää semmosen asian, että tai tiedä vielä, niin T-kirjaimella voi sitten niin vaihtaa tätä aikaa. Kun tehtää painamalla T-kirjainta, niin saa tämmösen ajan, niin tänne voi sitten laitella. Laitella sitten, että haluaa illalla kalastaa tai haluaako yöllä seuraavaksi tai mennä kuin huomaa seuraavaa päivää tästä. Tässä voi tälleen vaihtaa paikkaa. Me ei nyt tehdä niin. Tämmönen on tämä. Sitten täältä näin. Täältä näin ja täällä on sitten tämmönen toimisto täällä. Täältä on aidan yli ei pääse. Pääseekin tän, tässä on sellainen aita, että siitä ei pääse yli hyppimään. No tyypit. Ne voi mennä. Tästä ei voi, varmaan voi mennä tänne esiin. Joo, sitten on porukka. Joo, semmos. Mennäänpä me tänne piiloon näitä tyypeitä. Ei näe meitä. Piiloo. Tää on luulla. Tänne. Mennään puskien takia piiloon, en näe meitä. Olisiko tässä hyvä paikka, nyt ne ei näe meitä. Tota noin, niin häivytään tässä kohden kohta. Tästä otetaan I-kirjaimella. Me itse, että täältähän niinku pääsis sinne keskusvalepaikkaa täältä kautta. Jos haluaa mennä sinne, mutta mä itse käyn yleensä. Mähän jään tänne Texasin edelleen, että mä lähden Texasista pois. Mä laitan tää kuitin kautta suoraan ja täältä. Tämähän on semmonen, otetaan vielä uudelleen tästä. Tässähän on kielet. Suomea ei oo mukana kielivalikoista, että kielet, suomen kieltä ei voi ottaa. Näitähän voi säätää, jos haluaa laittaa. Vai indikaatio. Tässä voi laittaa tuonne kohon kokoon, kun on iso koho. Tässä on erilaisia asioita, voi laittaa päälle, jos haluaa. Joo. Kuitti siitä ja sitten kuitti pois ja ees. No säätely ei mitään, kun olen asentanut itse asiassa optimaalisesti. Joo, tämmönen on tänään Visi Planettia. Ja 58 minuuttia videon, en tiedä koska julkaisen, mutta joskus se tulee ja mieluummin tein näistä vähän pitempiä videoita, nyt tämmöisiä tunnin videoita tavoitteena, että kun on tuo 4000 bitrate, kun 9000 bitrate olisi ollut 40 minuuttia, niin nyt voi tehdä sellaista tunnin videota. Silti ne on lyhyempiä kuin se 9040 minuutin video. Siis se on nopeampi laitata YouTubeen. No niin, Massikka Kuusius kiittää seuraksi täältä, seurasta tätä kalastuksen parista. Joo niin, moi moi!